Minä olen Aki Keisu. Minä olen kauppias, ollut Oulussa 30 vuotta kauppiaana. Olen tehty korukauppaa ja myyty kelloja. Minä olen 59,5-neliöinen. Periaatteessa pieni kolmio. Me ostettiin asuntoja tästä talosta useampia. Ostettiin vuokrakäyttöä, missä vuokralaisia, ja sitten oli jotakin asuntoja, mitä ajateltiin, on myytykin eteenpäin. Mutta tämäkin asunto, missä me nyt ollaan, niin tämä on mun pojan asunto. Hänen nimi on ostettu hänen omilla rahoilla ja hän sitten asuu tässä. Asuu käytännössä halvemmalla kuin vuokra-asunnossa. Meitä on useampi kauppias, yrittäjä, joka on ostanut asuntoja. Ja tämä oli sitten yksi kaveri, oliko ne kärppien reissulla jossakin tuolla Prahassa tai muuta, ja siellä oli ollut peapin henkilökuntaa paikalla. Ja siellä oli peappilainen ylpeänä kertonut, että meillä tulee upea kohe Liminatulliin, ja toinen innokkaana katsomaan. Niin siltä reissusta jo Janne soitti ja sanoi, että katsoppa semmoinen kuin härkätorni, että onko huomannut sinne aletaan rakentaa. Ja mun mielestä kaupantekoprosessissa niin dokumentaatio on että on ostettu asuntoja muiltakin rakennusliikkeiltä, mutta se dokumentaatio, miten peapin kanssa edettiin, niin se oli ihan omaa luokkaansa. Että kun tehdään mappi, missä on koko asunto heti alkuvaiheessa kuvattuna, kaikki paperit, kaikki maksusuunnitelmat, maksulaput. Kyllä mä koen hyötynä sen, että on turvallista ostaa peapilta. Ja sinne aikana, kun tätä rakennettiin tätä taloa, niin vaikka me tultiin tähän, että asunnon ostaja tai sijoittaja tai asunnon kattoja tulee, niin se rakennusväenkin niin ajattelutapa ei ollut semmoinen, että mitä nuo tänne tulee häiritsemään meidän työtä.